Virtalähde on nyt asennettu tonne. Siellä on nyt se uusi, tai no uusi, mutta no mulle uusi virtalähde. Eli tämä kone on nyt ready, se toimii kukku. Mutta tämä murheen kryyni, kylläpä sitä nyt välkkyy. Murheen kryyni, oho, just se, joo. Tuo. Joo, siinä oli kovalevy hajonnut. Mutta kyllä siitä on tuo virtalähdekin mennyt. Eli poveri on tossakin menossa nyt sit vaihtoon. No. Onneksi mulla on noita pienempiä povereita tuolla. Noissa koneissa on sopivaa. Ja sitten mikä tsäkä, kun toi nyt on tommonen HP-pakettikone. Niin tai markettikone mikä toi on, niin siellä on normaali ATX liitin emolevyssä, että siihen saa ihan tavallisen perinteisen standardin mukaisen virtalähteen kiinni sitten. Eli mä teen sen nyt sit seuraavaksi. Siis tää on nyt ollut, kyllä tää on niinku ollut yhtä Jaakobin painia. Mutta ei siinä, ihan kiva. Onneksi nää nyt sattui tälleen tähän niinku lomaviikolle. Ettei tullu sit sillä lailla, että tässä on ekana painettu hirveästi duunia ja sitten vielä olisi nämä edessä. Nuo retrokoneet tossa, niin, tulee. Tällä viikolla mä videon niistä teen, mutta mä en tiedä julkaiseksi menen heti. Mutta joo, nyt mun pitää. Ai niin, tämä kone. Se on toi valo tuolla, mikä nyt ei ihan halua toimia tämän kanssa. Joo, mutta se on tämä kone nytten. Niin, sehän on ollut mulla nyt tuolla olkassa. Ja se tulee siinä olkkaan edelleenkin, mutta mä näytän vähän mistä. Mitä mä yritän tässä kertoa. Laitan valot, että me nähdään jotain. No Nessu on siinä. Kissa kevennys. Niin, sehän on mulla ollut tässä. Tässä näin. Ja se on periaatteessa ihan ok siinäkin. Mutta mä saisin enemmän tilaa tähän pöydälle, jos mä laittaisin sen tonne lattialle. Mä mietin sitä, että jos mä laittaisin sen tonne. Mut sit se ei näyttäisi oikein hyvältä ton hyllyn kanssa, kun tuolla on toi hylly. Ja täällä ei juuri ole tilaa. Ja sit mä laittaisin sen tohon. Sit se olisi taas siinä potkittavana. Mut sekään ei välttämättä ole kivaa. Et ehkä mä nyt sit kuitenkin laitan sen tohon. Tämmösten asioiden kanssa minä täällä painin. Niinku tämmöisessä suunnittelutyössä niin kuin voi ihan oikeesti mennä aikaa. Ihan järjettömiä tunteja. Mä esimerkiksi nyt kun mä tein ton koneen, niin mä purin sen periaatteessa ihan täysin. Ihan täysin purin sen. Ja laitoin takaisin. Siivosin sen ja niin päin pois. Siellä oli hälyttömästi pölyä. Enkä mä edes kaikkia varmaan saanut ulos sieltä. Mutta mä tein sen kaapelmanakmoinnin. Nyt se välkkyy taas hienosti siellä. Mutta mä tein sen kaapelmanakmoinnin tähän koneeseen. Ja mä yhden kaapelin kanssa, mä mietin valehtelematta varmaan 1,5 tuntia, että miten mä sen sinne laitan. Ja kun tässä oli semmoinen ongelma, että jos mä vaan, että no missä sä vaan kokeile sitä. No se ei onnistu sillä tavalla, koska siellä oli ne muut kaapelit jo laitettu ja mun piti pystyä ne sitten ujuttamaan sieltä tää yksi tietty kaapeli niiden alta välistä. Ja se ei välttämättä ole niin yksinkertaista siinä kohtaa, että kun sulla on tavallaan niin kuin muuten kondiksessa, mutta yksi johto on siellä vielä, mikä pitäisi laittaa. Niin sit sä rupeat miettimään niitä vaihtoehtoja, että miten se, jos sä keksit yle uuden reitin, että se olisi suhteellisen siistin näköinen ja näin poispäin. Tällaisten asioiden kanssa menee pitkään aika. Ja mä oon semmonen ihminen, että mä en niinku pysty vaan sitä jättää silleen, no vedetään tosta nyt suoraksi vaan toi, että kunhan se nyt saa sinne hiideriin kiinni, niin kaikki on hyvin. Ei mulla. Mennään täältä pois, kun toi välkky. Ei mulla, mä en pysty siihen. Siis jos mä näen jonkun epäkohdan, niin juman kautta mä kyllä niinku lyön päätäni niin kauan, että mä keksin siihen sit ratkaisu. Ja onneksi mä nyt keksin siihen sen ratkaisun sitten. Ja mä muuten ujutin sen johdon sit lopulta sieltä. Ja sit se ei mennyt, se ei sopinut sinne sitä kautta menemään. Ja mä keksin sille uuden reitin, mikä oli aika hyvä.
Tuossa emolevyssä on paljon semmoisia kivoja aukkoja, minkä kautta niitä voi ujutella niitä kaapeleita sillä tavalla, että ei tarvitse sieltä takaa vetää, että jos mullakin niinku takaosa oli jo täynnä, niin mä sain niitä nätisti sieltä laitettua sitten kuitenkin liittimien ja tommosten tota noin, niin välissä sitten ne menee nätisti ja kaapelit siellä. Joo. Nee. Puhunko mä taas yksinäni? Mä muuten teen sitä. Mä siis yleensä silloin kun mä teen vaikka töissä, niin mä kyllä puhun. Siis mä puhun itsekseni. Kun mä suunnittelen jotain, niin mä niinku keskustelen tavallaan sitä asiaa itseni kanssa. Tai silleen, että multa tulee niinku puhetta. Se on jännää. Se on jännä juttu. Monesti jotkut sit aina töissä huutelevat, että mitä? Mitä? No se ei yhtään mitään, mä teen töitä. Niinku, se on vähän outo. Joo, ei siinä sen. Mutta joo, nyt mä laitan sen takas tuohon pöydälle. En mä laita sitä muualle. Ja toisaalta kun tuota pöytää nyt katsoo, niin se on toi aika hyvä. Siis kun mä keksin tän, että mulla on tuossa toi koroke, niin mä saan kaikki kaapelit, no joo. Mä saan kaikki kaapelit tonne alle. Et mähän suunnittelin tän alkuun niinku silleen, että mä käytän vaan tätä ThinkPadia. Ja sit kaikki noi kaapelit ynnä muut, niin ne saadaan tonne jemmaan. Tonne alle. Ja näytöt nousee just sopivasti ylös, että mun ei tarvitse tavallaan käyttää niitä omia jalkoja siihen. Tässähän ei semmoista oikeastaan olekaan, kun tämä Viessonikkihan ei tollaiseksi oikeasti taipuisi omalla jalallaan, ja mulla on siinä joku Samsungin vanha jalka sitten, ja mä oon laittanut sen tohon pivottiin, niin kuin pystyy. Niin, joo, mutta nyt on hyvä setuppi. Kyllä se nyt on tohon tulossa, joo. Mä ajattelin vaan, että jos mä tarvitsen pöytätilaa niin kuin tableteille, ehkä johonkin muuhunkin, mut en mä tiedä. Laitetaan se takaisin tohon, missä se oli. Kyllä se tohon sopii. Joo. Niin. No joo. Mä laitan sen tohon takaisin. Eli täältä tähän.